Toi on nyt joku 7 milliä. Muutama luistelu, se oli kivi kova. Nopeusvalvonta. Näytetään miten kaatuu, että tässä ei passaa mennä kovaa. Hyvä kun lähtii. On mitä lähtii. Nyt se on jäätynyt. Mutta tää on ollut selvä imureikä kyllä. Tänne ne. Miehet muistavat sitä roskaa. Jaha, löydettiin lintuille tehty pesä. Ne linnuille. Ei päässyt rantaa eväitä syömään, kun on heikkoa ja auki. Thank you.
Hytkyttelepä vähän jäätä, kuin paljon... Siinä on hyvä nitkutella, kun on paljon halkeamia. Tää on aika paksu loppujen lopuksi. Oh. Tuolla oli vaan tuo... Lähempänä kärkeen, niin se oli noin irtopalaset, niin ne näyttänyt kuin 4 senttiä. Ja itse asiassa tuo jääkin oli, mitä piikkasi siitä melko läheltä, niin tuntui, että se oli vaan jotain 5 siihen. Siihen on nyt vielä 28 minuuttia. No kuutamoluistelun paikka sitten. Tätä päin katsottuna näyttää samalta toi kokonaisuus. Puristaa, puristaa, puristaa.